sen. Tapahtui silleen, että mä näin tämän kuvan. En muista kuinka kauan sitten Black Minikin sivuilla. Ja olin sillai... Toi meikki! Eli siis mulla ei ikinä tuu tämmöstä fiilistä yhtään mistään kuvasta yleensä, niin kuin minkään sortin mainoskuvasta, ei vaatteiden eikä meikkimerkkiä niin kuin mainoskuvista. Yleensä ei ikinä, vaan silleen bleh. Mutta toi koko se, niin kuin se konsepti, mä tiedän, että siinä on editoitu värejä ja bla, mutta kuitenkin niin se kuva oli aivan uskomaton ja sit se meikki. Joten me tehdään se tänään, tai siis mä kokeilen tehdä semmosen tänään. Nähdään, toimiiko se. Katsotaan, miten tää tästä eteenpäin menee. Ja mä oon tehnyt mun pohjoni jo taas jälleen kerran valmiiksi. Tänään mä käytin, toi on hirveen likainen, L'Orealin True Match Foundation. Ja tää on sävyssä, muistaakseni, N1 Ivory. Käytin MACin Pro Longwear Concealeria silmäpusseille. Ja sitten mä puuteroin Body Shopin Loose Face Powder irtopuuterilla. Tää on sävyssä 02. Posket ja siis poskipuna ja varjostus on tästä Narcissist paletista, joka on Orgasm poskipuna ja Laguna varjostusväri. En tällä kertaa käyttänyt highlightia. Ja sitten mun luomet on pohjustettu jo valmiiksi, mikä kannattaa tehdä, koska meillä on tosi vahvat värit käytössä tänään. Niin käytin MACin Pro Longwear Paintbottia nimellä Soft Ochre. Ja myös vähän varjostelin tällä, tai siis aurinkopuuteria toi vähän lämpöä mun kasvoille Benefitin Hoola Bronzerilla. Joten tänään me käytetään kokonaan pelkästään tätä mun BH Cosmeticsin 120 Color Palette. Ja viides edition. Mutta ensimmäinen, mitä mä käytän, on tämä täällä. Tämä reuninmainen, pahoittelen, mulle ihan pohjustusvärinä, että sinne saadaan hyvin sitten kaikki luomivärit häivyttyyn. Ja sitten mä käytän tätä myös häivytysvärinä tonne luomivakoon nyt ensimmäisenä. Kaikkialle, mihin sä haluat sitä luomiväriä menevän. Ja tosiaan tätä menee luomivakoon. Näin. Ja sitten mä vähän niin kuin teen tämmöstä, että se vähän menis tonne ulospäin niin kuin kissamaisesti. Mä nyt annan itselleni vähän niin kuin semmosia guidelineseja, että minne se menee sit siitä niin kuin noin muutkin luomivärit. Me ollaan nyt tässä vaiheessa. Sitten koko luomelle tulee tätä väriä täältä. Eli tää on semmonen tumma viini, no ei tumma viininpunainen, mutta lähinnä semmonen viininpunainen sävy. Ja sitä tulee koko luomelle. Yleensä jos mulla on ongelma sen kanssa, että ei tartu siveltimeltä, niin mä joudun meneen sormella laittaa sen. Luomivärin. Sitten me käytetään ton punaisen viereistä kaveria. Eli tämmöstä, tää on nyt tumman viininpunainen. Ja mennään tohon ulkoiseen V-hen niin sanotusti. Eli tänne ulkonurkkaan. Ja häivytetään sisäänpäin. Muistakaa häivyttää myös tonne luomivakoon. Tuon keskelle me käytetään semmoista kupariväriä, koska mulla ei ole semmoista luomiväriä, mitä ne on luultavasti siinä kuvauksissa käyttänyt, missä on valmiiksi semmonen kuulto, semmonen lämmin. Eli siis täällä on tämmönen kupari metallisävy. Sitä me pistämme keskelle luonta erittäin pienellä siveltimellä. Eli se menee tähän näin. Ja sit me häivytellään se näin. Sitten me mennään tonne alaluomelle sillä samalla tumman viinin punaisella, koska se on tosi tumman näköinen se kuva.
kuvassa se alaluomi, mutta se menee kokonaan tonne sisään asti, niin kuin sisänurkkaan asti. Mä en tykkää siitä itselläni, mutta jos haluat tehdä niin, niin tee ihmeessä. Mä menen vaan puoleen väliin taas. Sitten mä otan vähän tumman ruskeeta ja mä sekoitan sitä tähän näin, koska mä haluan siitä ehkä inasen tummemman. Sitten mä otan sitä samaa vaaleeta. Ja pistän sitä tänne kulmaluulle. Ja sitten mä pistän sisänurkkaan tästä Boutique Haul -huomiväriä, mikä on semmonen vaalea helmiäinen. Ja tämä on Naked 2 Urban Decay. Se menee ihan tähän sisänurkkaan. Sitten mä otan kulmasiveltimen ja taas tumman ruskeeta ja ehkä vähän mustaa. Ja sitten mä menen ton niinku ripsiin, vähän niinku tekis rajauksen luomivärillä, mutta ei mitään kauhean selkeetä, koska se näyttää, siis pitäisi näyttää ilmeisesti aika luonnolliselta. Sitten me taivutetaan ripset ja laitetaan ripsiväriä. Ja mä käytän nyt ripsivärinä tätä Max Factorin Masterpiece Max High Volume and Definition Mascara. Ja tää on mustaa. Tää ei pidä mun taivutusta kauhean hyvin, mutta muuten on tosi kivan näköistä, joten joo. Ja sitten mä pistän Ardellin ripset, jotka on ollut mulla tosi kauan ja näissä ei oikeastaan ole taivutusta ollenkaan, koska mä olen kerran vahingossa mennyt nää suihkuun päässäni, joten niistä on lähtenyt taivutus. Mutta ne ainakin näyttää luonnolliselta, jos ei mitään muuta, niin tehkää ne, jos haluatte. Ei ole pakko pistää tekoripsiä, jos ei halua. Sitten me rajataan meidän huulet. Mä käytän tämmöstä Grimasin viininpunasta huultarajauskynää. Tässä ei oo muistaakseni edes numeroa, mutta tää on ainoa viininpunainen rajauskynä, mikä mulla on. Mut käyttäkää mitä tahansa. Käytin huulipunana Grimasin huulipunaa, koska jostain syystä mulla ei ole tummanpunasta huulipunaa muuta kuin tämä. Mutta siis kyllä löytyy varmasti muitakin. Tässä on tämä. Mä tulin ulos kuvaan, koska tuolla on todella pimeetä tuon sisällä. Joten tässä tämä nyt sitten oli. Toivottavasti tykkäsitte. Antakaa peukut ylös, jos tykkäsitte. Toivottavasti tämä tulee joskus jollekin käyttöön tämä look. Ja jos tulee, niin pistäkää mulle Instagramissa tai Facebookissa kuvaa. Instagramissa voi käyttää vaikka hashtag maanomeikkaa tai jotain, niin mä näen sitten sen kuvan. Ja muistakaa, että teidän profiilin pitää olla julkinen, että mä näen sen kuvan. Eli jos sä linkkaat jotain mulle, mä en näe sitä, jollei sun profiili on julkinen. Joten please, mä haluan nähdä, minkälaisia te saatte mun tutorialien avulla aikaan. Yes, kiitos. Mä menen nyt itkeen tonne sisälle tätä hukkosta. Nähdään seuraavassa videossa. Mui mui!